Lapsuusvuodet meni silleen, että kun olin reilu vuoden ikäinen ja isä kuoli liikenneonnettomuudessa rattijuopon ajamana yli ja äitille jäi 5 yksin huolettavaa niin kuin lapsia. Ja meidän kotielämä meni silleen, että äiti yritti pitää perheen kasassa, että teki työtä ja kahdessa työssä kävi, että ei lapset joutuisi minnekään lasten kotteihin eikä mihinkään, vaan pystyi elättämään ne. Mutta tänä päivänä ymmärretään sen, että lapsi tarvii vanhempia ja mun elämässä sitä ei ole ollut silleen. Ja se on aina ollut semmoinen samanlainen sisimmässä, että on tullut hylätyksi tunne aina, mitä elämä on ollut. Lapsuudesta saakka, että aina joutun olemaan yksin ja menemään päivät ja rakentamaan päivät itse. Ja vähän se joutunut taistelemaan, niin kuin ei ole itsestäänselvyyttä ollut, että kotona leipää ollut. Että se, vaikka äiti kävi työssä, mutta iso perhe, niin kouluun kun lähti ala-asteella, niin sitä joutui aina miettimään, aina kun koulu loppui, että kerkkiinkö kotia kaapille ja saako leipäpalasen vielä sieltä. Että muisti aamulla aina, että minkä kokoinen ruisleivän kannikka jäi aina yleensä kaappiin. Ja siitä joutui aina pitämään puolet ja harrastukset, mitä oli niin kuin nuoren lapsen elämässä, niin meillä kaikki oli niin kuin silleen, että ei ollut mahdollisesti kuin yksi pyörä välillä, ei ollut sitäkään ja samoin sukset tai mitkä vaan, niin se, että kukaan ei kerkisi ottoon niin käyttöön, niin sitten se oli sillä ja siinäkin joutui sitten pettymään, kun ei ollut ja oli köyhät olosuhteet ja monesti se, että kun naapureiden lapsilla sitten kaikkea oli ja monellakin oli niin kuin omat tarvikkeet, kaikki tuommoiset välineet, mutta itsellä ei ollut ja harrastukset jäi sitten pois, että monta urheilulajiakin olisi halunnut harrastaa ja harrastin niin, mutta sitten kun tuli välineiden hankkimiset ja tämmöiset, niin sitten joutui niin kuin lopettamaan, kun ei ollut varaa yksinkertaisesti, että on ollut köyhä. Siinä kaupungin vuokrataloyhtiössä, missä asut tuolla, niin siellä on isoperheisiä lapsiperheitä, siellä on monella sosiaalisia ongelmia ja siinä on paljon alkoholistiperheitä vanhempia ollut ja se ympäristö on ollut silleen semmoista ja sitten siellä on perheitä, missä on kotiviiniä tehty ja tämmöisiä ja sitten muistan sen vanhemman naapuripojan, jolta ensimmäisen luumuviinipullon sain ja silloin oli heti itsetuhovietit, silloin kun humalluin siitä pullosta ja siitä se elämä lähti, että minä olin 12-vuotias, kun ensimmäisen kerran oli tuommoinen itsetuhovietti elämässä ja ihan samumispisteeseen saakka join. Että siitä se on sitten syventynyt eri aineisiin ja että on tullut kaikki mahdolliset päihteet, mitä ihmisen elämään vaan voi tulla. Koulut loppu tosiaan 15-vuotiaana lopetin, kun olin saanut tietoon jo itse, että kouluvelvollisuus päättyy, kun 16 saman lukukauden puolella täyttää. Niin minä jouluna sain todistuksen ja joululoma loppuu tammikuun puolella. Niin sitten minä niin kuin jo joululomalla niin kuin toivotin niin kuin jäähyvää sit yläasteella koululle 8. luokalla. Ja silloin lopetin heti koulun. Ja olin niin kuin 15,5-vuotias, että 7. luokka tuli käytyä kokonaan yläasteesta, mutta huonolla menestyksellä. Ja merimiehen ajatus oli niin kuin haave sydämessä silleen. Ja omat kaverit, jotka oli samanikäisiä poikia, niin niitä lähti muutama merille töihin ja pääsivät. Mutta mulla oli jo sitten ongelmia koulun jälkeen, niin kuin 15 ikänä, se on tämä sakkokierre alkoi mun elämää, että minä virittelin mopoja ja ajelin niillä ja viranomaiset ei sitä hyväksy, niin mulle tuli sitten niistä ongelmia ja minä en saanut sitten tämmöistä niin kuin merimiespassia ja luppaa tuonne merille ollenkaan ja se oli taas yksi hylkääminen tavallaan ja semmoinen kolhu mun sisimpään ja katkeruus tuli sitten sitäkin kautta ja monella tapaa on niin kuin tullut haavoja. Minä pääsin sitten kutsunnoissa laivastoon tänne Kirkkonumme Upiniemeen ja silloin oli ajatus kova, että nyt mulla on se mahdollisuus ja se haave toteuttaa, että minä olen merillä mutta sitten mulla oli siinäkin niin isot toivomukset, että minä joudun pettymään siinäkin, että minä yritin miinalaiva Pohjanmaalle koululaiva, joka on yksi vaativimpia paikkoja, kadettilaiva ja siellä saa ammatin niin kuin meri
niin kuin konemiehen paperit, ja se oli ajatus mulle, ja, mutta muutama piste varmaan jäi näissä älykkyys- ja tämmöisissä psykologiakokkeissa, että en päässyt sinne, ja taistelusukeltajakoulutus oli toinen, ja ne oli kovimmat vaatimukset, mitä merivoimissa on, ja mulla oli ne haaveena, ja, mutta katkerasti jouduin siitäkin sitten kokemaan sen, että taas meni se mahdollisuus mun elämässä, ja sitten tuli ongelmat mulla armeijassa, ja minä sain sieltä niin sitten sotaoikeuteen jouduin ja sain vankeustuomion, ja siitä lähti sitten 82 vuonna mun kierre tavallaan. Siinä päihteet tuli sitten kovasti mukaan, ja vuoteen 98 saakka olin niin kuin siinä samassa kierteessä sieltä armeijasta saakka, että 16 vuotta joka vuosi vankilassa, ja useamman vuoden välillä olin kiinni yhteen kyytiin ja lyhyempiä tuomioita, mutta 16 vuotta hävisi mun elämästä silleen sen armeijan pettymyksen myötä. Mutta minä pääsin Kuopion lääninvankilassa silloin 82, niin pääsin semmoiseen työpaikkaan, jota joku yksi vankilassa. Ja se on Kalle Syrjä oli silloin mun esimiehenä ja se on vankilapastori. Ja minä pääsin vankilan kirkkoon töihin ja olin siellä kynttilän sytyttäjänä ja putsarina. Ja aamut alkoi Kalle tietenkin on rukoillut siellä kammiossaan minun puolesta aina. Ja, mutta se ei alkanut siinä, vaan mulla on nuorena poikana jo kokemusta pyhäkoulusta ja pelastusarmeijan nuorissa ollut. Ja, mutta ne on ollut semmoisia villiä vuosia, että niistä ei ole, mutta se siemen on mulle jo kylvetty varmaan hirveän nuorena. Ja Jumalan pitkämielisyys, joka on minua kohtaan ollut armollinen silleen, niin se on vaan kulettanut ja johattanut minun elämää silleen, että nyt vankilavuosina kävin niin kuin kirkossa aina ja vankilalähetit kävivät sellissä. Ja kyllä sitä muistaa monet hetket, kun istui teissä penkeillä ja tulee ihan niin kuin elävästi esiin se hetki ja muistaa melkein ajatukset, mitä siellä miettii. Ja että voi kumpa tämä elämä muuttuisi ja pääsi tästä pois. Ja, mutta se on vaan, että se rohkeus sanoo suusta, että tässä on ja tehdä se kokonaisvaltainen uskon ratkaisu, niin sitä ei ole tullut tehtyä. Ja sitten minä retkahin siitä vankilasta päästyään ja päihteettömyyskurssin käytyään, niin luulin, että mun oma voima riittää ja päihteettömyysteoria riittää nyt elämänmuutokseen, mutta se ei toiminutkaan sillä tavalla, vaan retkahin pahiten melkein, mitä milloinkaan on retkahtanut. Ja sitä kautta myös on tullut silleen selkeästi ymmärrys siitä, että voima puuttuu elämästä niin kuin muutokseen. Ja ensimmäinen päivä kesäkuuta 1998 tuli tilanne, että meidän perheen asioita puittiin ison neuvoston läsnäolossa. Siellä oli lastensuojelut ja siellä oli poliisiviranomaiset, syyttäjäviranomaiset ja A-klinikkasäätiöt ja siellä oli kaikki saman päivän äärellä. Ja siellä oli kyseessä meidän perheen ja minun elämä ja minun päihdeongelmat ja koko perheen ongelmat. Ja silloin yhteiskunnasta yritettiin rikkoa meidän perhettä, että minut Järvenpään sosiaalisairaalaan suljetaan ja kaikki lähestymiskielot ja ne muut tulleet niin yhteiskunnan puolelta minun lapseen. Ja meillä oli yksi lapsi silloin ja vaimo on lähestymiskieltoja. Mutta sitten tuli tieto tästä, että on tämmöinen kankoti ja Kortesjärven kankoti, perhehoitokoti ja Korhosen Kari, rakas veli, Kuopiossa asui silloin KK, niin se toi tämmöisen asian tiedon mulle. Ja, että jos et arista hengellistä aamuhartautta, niin Kortesjärvelle on mahdollisuus lähteä ja sitten saatiin sinne mahdollisuus ja vaimo sanoi, että hän lähtee myös tukemaan, jos keijolla on mahdollisuus muutokseen. Ja minä olin niin kuin sakkitermiä käyttää silleen, sakkipöydässä on semmoinen pattitilanne, että se kuningas ei enää pääse. Sitä ei pysty, niin kuin, ei pysty siirtymään enää mihinkään, vaan itse pitää nöyrtyä ja kaataa itsensä. Ja antaa niin kuin, sijaa sitten sille, kuka pystyy niin kuin, auttamaan. Ja mun elämässä se oli Jumalan kutsu, että avata sydän ja sanoa suusta, että Jeesus tuu mun elämään ja että tehdään kokonaisvaltainen ratkaisu. Kiitos Jumalalle siitä, että kaikille, jotka ottivat vastaan hänet, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Ja joka päivä, kun otetaan vastaan Jeesus, niin sehän on joka päivä myös lapseus ja voima.
Et mulla on ollut se kyllä käsittämätön juttu just, että uskoon tulokki oli vielä pienempi asia kuin se, että voiko ihminen suun tunnustuksen kautta niin kuin saada niin valtavan voiman elämään ja muutokseen. Että nytkö on niin kuin ne rikokset tehty, nytkö on päihteet käytetty, nytkö on elämä muuttunut. Niin se vanha pappa, jonka kätten kautta mie sai siunauksen elämään ja sain astua tähän Jumalan valtakunnan lapseuteen, niin se sanoi, että katso se, mikä on vanhaa, on kadonnut ja uusi on sijaan tullut. Että se voiman ajatus koko tässä uskoon tulossa on niin kuin ihan käsittämättömän iso. Että se oli, minä aina pietin niin kuin niin iso punainen kysymysmerkki, että voiko tämä toimi. Ja sitten kun oli Kortesjärven kodilta niin kuin kotiutumisen aika, että Jumalan sanassa tuli ihan selkeästi esille, että eloa on paljon, työmiehiä vähän ja kontaktipisteen aukeaminen Kuopiossa oli ajankohtaista. Ja Jumala sinne vaan otti ja sitten siirti töihin ja kutsui siihen palvelemaan. Että omalle kotikentälle, eli kummaan kaupunki, missä on vuosikymmenet niin kuin päihteitä käyttänyt ja elänyt sitä elämää, niin nytkö tämä toimii jonkun 8,5 kuukauden ajan jälkeen, että minkä on saanut olla Kortesjärven kankorilla. Että voiko tämä toimia näin nyt siellä kotikentällä. Mutta niin, se vaan Jumala on luvannut ja asia on näin. Että on nyt saanut olla reilu 16 vuotta kankorilla töissä. Tänä päivänä saadaan palvella Herraa koko perheenä ja Jumala yhdistää maailmanrikkoa.